aikaa. Starttiin. Ensimmäinen startti Eetu Kallio. Lahti vuoro tänne pääsee liikenteen. Oikeat pöllit otetaan ilmaan sitä heti ensimmäisen startin. Lähdetään liikenteeseen. Näin päästään. Lähet aletaan sitten kannustamaan heti paikalla. Vaikka onkin vielä punainen virta. Hei, hyvää kättä yhteen kannustetaan. Kannustetaan kaveria hyvään suoritukseen. Ovi on auki, että pysyy raikkana olotilla siellä köpin sisällä. Valtia on. 3-2, Eetu Kallio lahti vuoro. Kierrokset on ainakin tapissa. Nyt lähdetään. On muuten toisenlainen meno kuin edellisellä. Se ei oo. Kannustetaan vähän loikaa parempaa vetoa. Vetää toista kertaa. Annetaan miehelle tsemppiä sinne koppiin. Koskin korva valmet 7-2 toinen meno. Nyt saatiin koneen laulun ääni. Koskin korva, 3-7-2, ensimmäinen veto, luokka 4. Meni se vaan. Sen verran alkaa pehmenemään jo rata. Hyvin löytyy. Laatu sen verran kappia tuolla. Ei käydä välipaa sinua niin kuin sisuun, niin kuin on sanaa pöliä.
Vitor 4-11. Niin... Niko Vesman, Valmet, 700 jakalatti, ja näin päästiin liikenteeseen. Pikkuisen alkoi pomppimaan keula, mutta vetopyssyjen vaihtaminen on tosi helppo. Toi miehes se vielä siellä kopissakin, vaikka miten vauhti. Nyt on muuten vauhtia. Mennäänkö 5-60 rikkiä? Thank you.